Miten toi on mahdollista? Mikä on pisiili? No on taas, riemuskaa nyt. Terve ja heipä hei, se on Sakkepristerä taas ja tervetuloa tänne Overwatch 2 pariin jälleen kerran. Tosiaan tässä Overwatch 2 videossa pelataan hahmolla numero, mikä sieltä tulee, hahmo numero 8, ollaanko pelattu hahmolla numero 8? Ei olla, ja se on Wrecking Ball, et oo tosissa. Ei tee sillä mieli yhtään pelata, mutta joo. Täällä on myös erikoisvieras, tän onpa tosi erikoista, mutta OV-videossa ehkä vähän erikoisempi. Täällä on tosiaan Jonskun mukana, kuten näette. Mut joo, mä menen tonne Practice Rangen esittelemään tota Wrecking Ballia. Tosiaan tässä on Wrecking Ball. Se on tosiaan tämmönen hamsteri ja se on tämmöisessä robottipallossa. Tää on yksi Overwatchin varmaan tunnetuimpia hahmoja. Tää on kiva hahmo kyllä käyttää, mutta tää on ihan perisestä vastassa. Täältä näyttää se tosiaan se normaali. Missä täällä on? Tässä on normaali Wrecking Ball. Mut mulla on tämmönen skini tällä, kaksikin skinia. Mutta joo, tosiaan Wrecking Ballin idea on se, että se menee tuota sen palloon ja pystyy kulkemaan tällä semi nopeasti täällä mapissa. Sitten on tämmönen L2-apin, jota pystyy ottaa grappling hookilla kiinni ja syöksyä tällä. Ja sitten kun sä panat palloa ilmassa, sä voit syöksyä alas tällä. Että toi on jo sen pallon kaikki apilit, mitä sä pystyt tekemään sillä. Sitten täällä on myös R1-apilit, joka antaa sulle tämmöten kileven, että sä saat vähän lisä HP:ta tossa ja saat vähän niinku, no on vaikeampi tappaa sut tossa. Että toi on niinku sä menet vihollisen kimppuun, sä käytät ton kilepiapilityn. Mutta ei tästä täällä ole mitään muuta apilityä enää. Tässä on niinku koko Wrecking Ball. Meet ylös, meet pallolla alas, syöksyt ja tämmöinen damagea tällä. Katsotaan vielä ulti tässä kohtaa. Se on myös Wrecking Ball ampuu tämmösiä niinku panoksia, tällaisia niinku, mikä nää? Tämä perustykit tällä on, vähän niin kuin diivan tykit, mutta ampuu pienemmälle alueelle tällä. Ne ei mitään kauhean voimakkaita, mutta kyllä näillä pienihopaiset hahmot tappaa aika nopeasti. No niin, nyt mulla on ulti. Eli tosiaan tässä on Wrecking Ballin ulti. Se on tosi simppeli idealtansa, eli nimittäin kun mä painan tämän ultia, niin se heittää miinat, kuten näette. Eli se heittää tuolta moinat tuohon maahan, niillä kestää kaikki 2 sekuntia, että ne aktivoituu. Mutta nyt jos joku pieni hopainen hahmo kävelee noihin, niin se kuolee aikalailla saman tien. Noin tekee ihan sikapallon damakea noin miinat. Niitä ei ole mahdotonta väistää, mutta se on hyvä heittää semmoisiin tiettyihin paikkoihin, missä tiimilästä ei se pitäisi mennä payloadille. Niin niitä mahdotonta työntää payloadia, jos ympärillä on tämmöisiä miinoja. Että toi on todella hyvä ulti, yksi pelin parhaimpia ulteja mun omasta mielestä. Tuosta on paljon hyötyä. Joten joo, eiköhän mennä peli. Rialto. Antakaa ihan hyvä mappi tälle Wrecking Ballille. Tässä pelissä on aika vähän niin kuin mappeja, jotka ei olisi hyviä Wrecking Ballille. Wrecking Ballin niinku peli-idea on se, että Wrecking Ballilla sä kuulet tosi nopeasti nää karkuun, kun sä oot lovi, ja sä meitä aina sellainen niinku pienihoipaisten tyyppien kimppuun. Wrecking Ball ei hoida toista tankia kauhean helposti, no kyllä se jotenkin pystyy, jos on tiimiläisten apua, mutta niinku menee aina niinku pienihoipaisten tyyppien kimppuun ja tappaan, ja sen takia kaikki vihaa Wrecking Ballia, koska kaikki saa turpaa aina Wrecking Ballilta, ei tätä niinku pysty counteraan kauhean hyvin. Mikä hahmo niinku counteraa parhaiten Wrecking Ball? Ehkä joku Soldier tai tällainen. Kaikki tämmöiset niinku asetyypit varmaan counteraa parhaiten. Nyt, siellä tulee joku tyyppi, niin mä vaan syöksytä päätä saman tien. Se on ne yllärepylä, ne tulee sydänkohtaus sille tyypille. Siitä grappling hookki. EI! Toinen puoli, ainakin mä tavasin lifeweaver. Kato, ensimmäinen tappo sieltä. Tää on tosiaan tää Wrecking Ball idea, tappaa pieni hop. Ah, mä kusin tuo apility. Pois. Sieltä diiva. Kyllä tänne aika hyvin diivankin tappaa. Kunhan on tiimeläisten apua vähän sinne. Siitä diiva. Diivan mekki rehootu. Se pääsi karkuun. Oi, mä kuolen. Wrecking Ball on niin nössö hahmo. Sä menet vähän tekeen damage ja lähet karkuun. Se on niinku tää Wrecking Ballin idea. Nyt mennään tonne. Ei, se oli halvi, mutta sitä hiilattiin. Toi Baptista hiilasi tuota Solderia. Miks musta tuntuu, että pääsin tuota Ollika pois tuolta? Mulla on sellainen tunne. Et siinä tulee olemaan vähän vaikeuksia. Hyvä, mä tönäsin sen pois tuolta. Se ei päässyt tonne niinku turvaa. Sias diiva. Ihanaa damakea. Wrecking Ballilla saa tosi nopeasti ulti. Tää on yksi vähän niinku Traceri. Tää on yksi peli helpoimmista hahmoista saada ulti. Tää poraa niin hitusen. Mitä? Hitusen? Tää poraa niin paljon. Ui, mä kuolen. Tässä on. Pakko ottaa backoffia. Hiile tänne. Okei, nyt saatan näyttää sitä vähän. Se on toi diiva, se pitäisi saada pois. Toi muuten toi Bastion on myös aika hyvä tyyppi tappaa. Oh, tän! Okei, nyt iskee kuolema. Oh, ai. Mä tarvin hiileä. Miks mä kyllä tein group up, kun mä sanon heal, I need healing. Mulla on ihan justiinsa ulti. Sieltä toi. Wrecking Ball on yks tää peli helpommista aamusta käyttää mun mielestä, vaikka täällä on paljon... Se tuli sinne veteen. Voi mennä hetki, et sovittaa opinnot, mutta niinku... Tää on oikeesti ihan sikahelppo hahmo käyttää. Siitä vähän miinoja. Ette voi tönnä tästä hetkeä. Noi miinat tosiaan katoo hetken ajan jälkeen. Ai, ne on vidovi siellä, hitto. Toki se ei tee kyllä mulle melkein mitään.
Okei, nyt iskee kuolema. Ei. Meni liikaa ahnehtiin. Mä menin yksin niitä kaikkia vastaan tonne. Mä kuvittin, mä olisin pystynyt mennä syöksyyn tonne. Jos tämä video pyörii vähän huonommin kuin esim. Viime Overwatch-video, niin se johtuu siitä, että mä katson tätä OBS:ssä. Se pistää mun videon pyörimään hitusen huonommin. Se on semmoista niinku katselukelvotonta, mutta mä haluan nyt pelata kuulokkeiden kanssa, kuitenkin pelata jonkun kaa täällä, niin haluan käyttää kuulokkeita. Okei, nyt en mene tuon. Hyi, saakeli, kun teki paljon damakea. Mä otan iso hiilin tosta. Kiitän sitä mersiä. Mä hoitan tuon. Mä hoitan niitten anon täällä. Sä et tee mitään. Tää on niinku tää Wrecking Ballin idea. Ne ei voi tehdä sulle mitään noin. Pienihaavaiset hahmot. Tossa tilanteessa esim. Kuole baptisti. Mä en osu siihen. Mitä se on toi kuolemattomuus? Tappakaa se baptisti. Ei, mä kuolen sille, kun otan ite. Otan korkealta. Se meni. Come on, mä olisin tehdä sen pudotuksen sen päälle, mutta se meni tonne ylös. On se baptisti ja hyppykengät. Jota mä en tiedä, että sillä edes oli. Silloin kun mä kuvasin baptistilla videon, niin mä en tiedä, että se oli hyppykenkiä. Et semmonen. Olisikin pitänyt pelata sillä vähän ennen sitä videota. Ui. Koska mä olin pelannut sillä varmaan ehkä puoli tuntia ennen, kun mä kuvasin se baptisten video joskus tämän Overwatch-sarjan alussa. Nyt tulee syöksyminen. Ei mitään voi enää ohitte tosta. Nyt mä olikin se siellä. Herran jumala, että mä en ite kuollut tohon kuitenkaan. Vaikka mä tuun takaisin päin. Niin, mä oon aika hyvin kulutettu tuota aikaa meinaa, että ei ole niin tärkeää, vaikka en saa sitä. Mutta eihän ne tätä saa. Tai ette kyllä mitään tälle kauas demakeetä. Hammas. Siitä! Se on jo... Ei, Soldier oli niin lovi! Mä tarvin hiiliä, kiitos. Voi ei, toi kuolemattomuus. Ei, se ei kestä onneksi pitkään. Siitä läpitte, jyrätään tänne. Oh, Miina! Miksi mä heitin Miina tohon? Hitto, ois mä ehkä ottaa vähän... No, kyllä ne osuu johonkin tyyppeihin. Ehkä. Ai, sillä on boosti tällä diivalla. Sillä on nanoboosti. Se on käyttänyt steroideja. Tosi femmeventtiä puhetta. Ui. Ana! Hyvä, joku tappoi sen. Mä itse osun siihen yhtään. Mulla on 6 tappoa. Vois mä paremminkin mennä, mutta niinku... Mutta niinku, en mennyt huonosti kuitenkaan pelaa. Mä oon niinku semmonen, just semmonen tankki, mitä tarvittais tässä tällä hetkellä. No joo, tässä pelissä ei oo kyllä huonoja mappeja tälle... Hammusulle melkein ollenkaan. Mä en tiedä, mitä mä leikkaan tästä videosta, kun koko ajan tässä tapahtuu niin paljon tässä videossa. Niin vaikka ei leikata tästä niin mitään tiettyjä pätkiä. Uii! Kato, kun on korkealla, mä oon vaan lasteelta. Ai, siellä toi. Mikä hakee iso hiili? Nyt! Toi soldiri tästä. Mä tapoin se. Mä jyräsin, mä oon sen päältä tällä pallolla. Aika nöyryttävää kuolle homesterin pallolla. Ei, baptisti! Ei, älä osu muuhun! Väistä sakke! Väistelin niitä! Miksi mä ite ammu sitä? Mä en tiedä, miksi mä vaan väistelin koko ajan. Nyt mennään tonne. Tää on kyllä voitto, en voi tehdä mitään. Kun mä oon niin hyvä puolustaja meidän tiimille. Ai, mä nukun! Ei! Mä en halua nukkumassa. Mulla on 900 HP:tä, mitä hemmettiä. Helppo voitto. Mutta video on just tommonen ärsyttävä pitää, että meidän pakko mennä toiseen peliin vielä. No, mennään toinen peli. Tää on niinku hyvä peli oli, mutta niinku en tiedä vaan niinku, että jos en mä voi tehdä alle 10 minuutin videota tästä. Mä haluan lisää massia. Ei vaan. En mä voi tehdä liian lyhyitä Overwatch-videoita. Tiivas Aipaleva tekemiä. Ei kiinnosta! Esperanza on kyllä ihan tarinaa mohon Wrecking Ballille, kun täällä pääsee niin nopeasti eteenpäin. Toki mä ehkä saa ehkä liikaa puskea tonne, mutta mä pääsen korkuun, jos mä menen tänne. Mä niin toivon, että niillä on niinku pahoja tyyppejä, jotka counteraa mut helposti. Tässä mä yllätän ne. Nehän ei tiedä, että mä oon täällä. Niin sitten kun ne... Missä ne edes on? Siinä. Orisa! Ne ei tiedä, että mä oon täällä, niin ai, se Orisa tulee vähän ahdistele. Orisa, hitto on täältä! Ei, Orisa on just tämmönen hahmo, että Orisa on vaikea tappaa tällä Hamsulla. Ui, aina pitäis mun sanoa jotain Hamsun tarinasta. Aika vaikeeta puhua nyt tarinasta, kun mä oon keskellä niitä tiimiä. Siitä, päähän. Toi Brigitte pitäis olla hengeltä. Yes. Niin tosiaan, Hamsu on yksi tästä eläinkokeesta, mitä oli siellä avaruusaluksessa, missä Winston oli. Kun tuo avaruudessa on semmonen avaruusalus, missä tehtiin kokeita apinoilla ja tällaisia, niin Winston oli yksi niistä, ketä siellä oli, mutta niin olisi myös Hamsu. Hamsu ja toi Winston oli ystäviä siellä ilmeisesti. Hui. Mutta sitten siellä tuli semmonen pieni hätätasostilanne siellä avaruusaluksessa, kun apinat raivos kaikki, apinat sai semmoinen hepulikohtauksen. Niin se avaruusalus räjähti, ja tää Hamsu ja Winston niinku eristi toisistansa. Toi Winston jätti tämän kuolemaa sinne avaruusalukseen, tää Hamsu. Niin tää Hamsu rakensi tämmöteen pallo ja lähti sillä karkuun. Ja nyt tää elää tuo Junker Townissa. Viihdyttää katsojia. Semmoittelevat areenalla. Siitä. Tää on semmoittelevassa areenassa vaan. Flexaa sen taidoilla. Kattokaa mun pallotaitoja. Tää
hilkutti. Siitä! Ai että, saisko play of the gamein täällä? Nyt tulee iso pudotus! Sitä korkeammalla saattaa olla haamon suulla, niin sitä enemmän sitä makea. Ai, mulla on kohta ulti. Mut se on vasta kohta. Mä tarvin hetken aikaa. Eläinaikaa? Pitäis on elinaika. Pitää pyytää tohtorilta enemmän elinaikaa. Nyt mulla on ulti. Tänne. Heitetään vaan tähän. Ne meni uhitte, kun toi juuri saattoi enää sillä jutulla. Oho, mä osuin siihen. Yes. Yksi tämmönen pommi tekee ihan sikapannon damakea. Pulssipommi. Tuo Genji. Saanko senkin? Sä oot siinä varo. Hyvä, tapetaan se. Sun takana. Mäkkäriä taitaa olla siellä, vaikka onks toi mäkkäri. Eikö tää on Genji? Ennen on mäkkäriitä. Tuolla. Siis mä oon ihan kuolematon. Oikeesti Hamsu on yks mun niinku lempihamasta tässä pelissä niinku tankeista. Tää on varmaan mun lempitankki koko pelissä, koska tää on vaan niin helppo käyttää. Mut samaan aikaan niinku tää on kiva käyttää. Täällä pystyy liikkuu niin nopeasti. Mun on kyllä ihan persiltä vastustajilla, jos on Hamsu. Lähtee vaan karku heti, kun se on vähän turpaa. Ah, tuolla. Tänne sieltä! You little coward! Siitä Moira kuoli. Siis mulla on oikeesti mitään leikattavaa tässä videossa. Mulla menee koko ajan niin hyvin. Mä saan niinku 5 sekunnin välein tappoja tai niinku 10 sekunnin välein tappoja. Niin mitä mä leikkasin tästä videosta? Tässä voi tulla vähän pidempi video. Mutta toivottavasti ei te haittaa sitten. Niitä leftas kaikki! Joo, tätä vaan voittaa myös tää peli. Mulla on 10 postriikki nyt. Sama. Joo, mä oon kuullut 0 kertaa. Tää on kyllä voittaa peli. Ne saa jotain potteja tänne, kun ei ne noin nopeasti sanoo usea pelaajaa tänne mitenkään. Siinä meni se. Baki. Niillä on jotain potteja tuolla. Tää on helppo voitto. Oh yeah. Se meni tähän loppuun näistä nyt. Viimein, toi robotti kesti liikaa meidän tappamisen, se kerran myös niin mennä puolustaa tuota robottia. Kivat. Siis 0 kuolemalla 21 tappoa. Tässä niinku Hamsuin nutshell. Mut en sano play of the game, en. Mulla tuli tapot niinku tuli 10 sekunnin päälle, ei tossa aika lailla. Mikä toi skini on? En ole ennen tommoista skiniä nähnytkään. Mutta joo, siinä oli Hamsu, eli Wrecking Balli. Mutta kuka nyt kutsuu Hamsua Wrecking Balliksi? Mä katson paljon, mä oon pelannut sitä tässä kohtaa. Career Profileista, täältä pois Competivesta. Se on varmaan yksi mun pelatuimpia hahmoja. No on se nyt pelatuimpien joukossa. Mä oon vähän enemmän pelannut Tracerilla ja Reinhardilla. Mutta se on silti mun lempitankki tää Wrecking Balli varmaan. Mutta joo, toista pitää videosta. Jos pitää videosta, niin otetaan videoita tykkäystä. Tätä kautta kanava, monen pitää silmastaa. Ja mennään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on... Hei hei! Hei hei!